it's your birthday. We're here to party and sing to you. He's from Maine. Hope you are bueno. The fun will rain the whole day through. From the Gulf to the mountains, the city lights and fountains, we hope your birthday's excelente. You are another year older, so perhaps you should be generally awesome. Cause today is your day. Hola. You deserve a grand fiesta, and later on siesta, and the best of everything. Lähtee. Moi ja hetkinen, oota hauska. Toinen otto. Toinen otto, joo. Pitäis tulla vaan. Moi ja tervetuloa Cocktailmin pariin. Sekä terveys Mikko. Terve taas. Nyt ollaan taas sinun luonasi. Siitä on 3 vuotta aikaa. Joo, me tarvittiin terassilla kuvata silloin. Kyllä. Se oli se joku Jekku kahdella siellä. Joo, apinaviski kolaa tehtiin. Ja nyt juhlistetaan Cocktailmin 5 vuotta. Mä vaan niinku vedän semmosen soundtrackin sinä taakse, että yleisö mylvii. Hei, kiitoksia kaikille uusille ja vanhoille tilaajille. Taas ollaan menty vuosi eteenpäin. Ja sen kunniaksi vedetään pitkän kaavan mukaan. Joo. Nyt juodaan. Meillähän oli silloin, itse asiassa mä taisin nähdä silloin netissä sen jonkun mainoksen, että on Englannissa tulossa myyntiin näitä. Kyllä. Ja silloin mä laitoin sulle viestiä, että saiskohan näitä jostain, eli siis Coca-Colan tämmösiä sereitä. Signature mixer. Joo, niitä oli tulossa myyntiin Yhdysvalloissa ja Englannissa, mutta niitä ei löytynyt, ei mistään verkkokaupasta, mikään ei myynyt niitä. Niitä ei myyty muuta kuin jossain kivijalkaliikkeissä. Ja tähän on tullut muutos, sillä City Marketeista, sieltä America-osastolta, sieltä löytyi Imported American soda, eli siis näitäkään ei sinänsä Suomessa ruveta valmis. Ei, vaan nää tulee tämmöisenä. Näissä on aika suolainen hinta, tää on 2,5 euroa, tämmönen 2 desin pullo. Ja se, siitä johtuen tehdäänkin niinku sellainen full mounty, eli kato, et onko niistä mihinkään, ja jos ei niistä ole, niin niitä ei kannata hommata. Eli voittaako nämä peruskokiksi. Niin, että onko järkevää lähteä, onko näissä jotain erillistä niin kuin lisäarvoa sille euron tölkille, minkä sä saat? Kyllä. Tässä sen verran, että mä löysin tietoa, että siis tähän tuli toukokuussa 2019, eli vuosi sitten. Joo. Nää tuli tää lanseeraus, ja tässä on 4, nää Coca-Cola-tyypit otti niin kuin 4 baarimestaria ympäri maailmaa, ja ne teki tämmöset erikoiskolat, ruskeille viinoille, voidaan puhua ruskeista viinoista. Ja tässä on siis 4 erilaista. Tässä on ensimmäinen tämmönen smoky. Tässä on tehty Max Wenning, on ollut tämmönen master mixologist, on ollut tekemässä. Tässä on hienoja mausteita, jota en oikein sen suomeksi tiedä, mutta mä kirjoitan ne vaikka ylös. Oikein hienolla etiketillä. Sitten meiltä löytyy spicy. Tässä on tehty sitten, itse asiassa nimi on Adriana Chia ja Pippa Guy. Joo, tää on jännä, tää pisti silmään. Siinä on niinku toi inkivääri, joo, se on aika yleensä, mutta tässä on jalopeeno on mukana. Totta, jasmini, rosmarini ja liimi. Että tuo jalopeeno on semmonen, mikä, että jos ei siellä yhtään potkua, niin mä oon peetty, pitäis vähän olla jotain. Sitten on 3. on herbal, tämmönen yrttisempi. Tää on tilliäkin, esimerkiksi sitruunan. Joo, se oli sellainen, mikä, että tillin siemeniä. Se on vielä spesifi, ei oo tilliä, vaan siemeniä. Antonio Naranjo on kehittynyt tämän kanssa master mixologist, ja 4. on tämmöinen God Wood, eli Woody, eli Alex Lawrence master mixologist, on tehnyt basilikaa ja jutsua ja kaikkea. Mikä on vettiver? Mikä se on? En mä tiedä. En oikeesti. Nämä on tosi eksoottisia. Joo, niin on. No, mä ehkä ne vaan lyönyt kädellä näppäimistöä. Tää on tämmöinen. Joo. Ja löysin netistä kuvan, josta aina yhdelle tämmöiselle oli 2 vaihtoehtoa, niin vedetään nyt sitten kaikki, kokeillaan niin kuin ne kaikki per tuote. Eli meillä on siis, me tehdään 8 erilaista. Joo. Kolasekoitusta, tosi yksinkertaista, mutta nyt katsotaan, että löytyy. Me tiedetään, miltä perus viskikola maistuu tai vodkakola tai tämmöinen. Mutta onko nämä niin kuin enemmän suunniteltu sillä, että koska tämähän on vaan 2 desiä? No. Että kun tämä on 2 desiä, niin tämä plus sitten 4 senttiä tai jotain. Että tämä menee niin kuin kokonaan siihen.
kokonaan tai sitten reilu. Kolmen niin reilu, että jäisi. Et se on tavallaan yksi osaa tislettä ja kolme neljäsosaa. Tai yksi neljäsosaa tislettä ja kolme neljäsosaa. Mutta siis se, että sä et, tästä käytännössä ei tee kahta paukkua. No, voisi tehdä, mutta me ei ehkä tehdä. Ei me tehdä. Meillä on tuplamäärä noita sen takia. Mutta siis se just, että vähän sinällään hassu määrä, että sä saat siitä reilun yhden, mutta sä et saa kahta. Jep. Ja hinta on varmasti ravi, jos mietin meidän jonkin englantilaisen huippuravintolaan, tilat jostain syystä tämmöisen, niin hintaa tulee. Tehdään vielä oikealla garnisseilla, koristeilla kanssa. Ja sitten tietenkin, koska tämä on vuotisjuhla, niin me tehdään sitten vielä yksi. Tehdään lagavulin, niin tehdään yksi. Mä melkein sanoisin, että smoke-kola voisi olla aika jees. Mä sanoisin kanssa. Kokeillaan. Se voisi olla ehkä se, mihin lähdetään kokeilemaan. Lähdetään kokeilemaan. Ei mitään, mitä odotuksia. Varmaan aika mielenkiintoisia tuloksia. Ja käydäänkö läpi, mitä meillä on tässä vielä ennen kuin ruvetaan haataan jäätä? Joo, katsotaan. Lähdessään sieltä. Eli käydään sitten, kun mennään näiden mukaan ne tisleet. Mulla on siis täällä konjakkia, H by Heinia, mitä kotoa löytyy, VSOP. Sitten mulla on Jose Cuervon Traditional, tää on todella hyvä tekila. Sitten sinulta on tämä Claymore Blended Scotch. Nyt joutu. En ole ikinä maistanut. Ja siellä laittoi vaan, että skottiblendi tarvii alkoon. Ja rehellisesti sanottuna katoin halvimman. Halvimman 0,7, niin se taisi olla toi ainakin nopeeta katsomalla. Ja odotukset ei ole kauhean korkeilla. Mutta pakko, niin kun mä oon blendejä kahlannut aika paljon itse läpi, niin se ei välttämättä. Mä tein sen virheen, mä katoin netistä. Ei sais lukea ikinä arviota, vaan mitä sen sen maistaa itse ja katsoo. Niin, mutta se sai yllättävän kovaa settiä siellä ja mua vähän arvelut, niin kun, mulla on nyt odotukset liian korkealla siitä. Mutta mutta se tähän menee juoman kanssa. Joo, se on eri asia, mutta siis pelkästään, että se voisi olla hyvä. Sitten tietysti tää vieraileva tähti harmittaa viimeinen pullo itselläni, mutta avaamaton, mutta hyvä syy aukasta. Kyllä. Old Virginia kanssa. 6-vuotias tonnas. Niin, ja mulla oli Bourbon loppu. Mä hain tänkin. Tää oli kans yllättävää. Mä oletin, että sulla olisi ollut meillä. Niin, mä hain. Ja taas päästään siihen, että taisi olla halvin. 20 jotain, mutta mä oon käyttänyt muutamassa videossa. Tossa on erittäin hyvä hintalaatu sulla. Hyvä. Vähän pirtsakampi kuin biimi. Vähän vähemmän vaniljaa. Sitten meillä on Bayou Spiced Rum. Mä en rommeista tiedä yhtään mitään, enkä mä tiedä kyllä tekiloistakaan. Hyvä spicedi. Jenkkiläinen hommi siis. Amerikkalainen hommi. Siis ei ole mikään Havana, Kuba. Ei, vaan amerikkalainen. Louisiana. Ja sitten viimeisenä lisärummia. Kyllä. Bayou Rum. Siellä on Select Barry, eli tämmönen niin kuin dark rum. Eli tässä on nyt sitten Master Distille ottanut valinnut parhaimmat. 100% copper pot still. Kyllä. Eli siis tää on joku oikee hivistely. Hyvää tummaa. Niin tehdään näistä 8+1 ja juhlistetaan 5 vuotta koktailyyn taivalta. Hyviä juomia. Sitten laitetaan hilin kuumaksi. Sitten syödään. Joo, kunnolla. Nähdään kohta. Syödään ja juodaan. Kyllä. Niin sanotusti, let's get it done. Sulla oli se pullon avaaja jossain. Tossa. Siinä. Mutta ensin. Tervetuloa takaisin. Joo. Smoky noted. Varmaan lähdetään tästä näin. Mikäs meillä on? Siinä. Meillä on bourbon ja dark rum. Eli sulla on ne molemmat siellä. Ja koristellaan appelsiini kuori päällä. Eli siis ensin varmaan toi viina, eikö se näin? Joo. Alkoholia ensin. Sitä vaikka siitä bourboni. Tästä mitallinen. Mitallinen. Max Venningin käsialaa. Sitten voidaan huudella toi kippone. Sitten seuraavana. Dark Rum, eli sieltä se Bayoun. Bayoun, otetaan taas tää. Silleen niin kuin nätisti. On tässä kyllä savun tuoksu. Tää haisee kuin liköyri, se on tosi vahva. Mä muuten tein koristeet sillä välin.
Noin. Siitä yksi nuhkasepa poika. No joo, onpa vahva tuoksu. Paljon mä kaivan. Täällä silleen niin kuin teikö kotona oltaisiin. Tässä on vielä toinen pullo, niin kyllä se riittää. Ja molempiin sama aikaan. Joo, molempiin sama. Tehdään yksi kerralla. Sitten topataan kato tästä vielä. No hei, se itse asiassa, no joo, no tehdä sinne vaan. Niin. Tähän kato just näin. Joo. Pitäisikö ensin maistaa sitä pelkästään? Jättää maista sit. Koristellaan siis appelsiin twistillä. Tää tulee vähän rotikutoisesti. Tehdään näin. Tehdäänkö nämä kaikki ensin maistaa sitä vai tehdäänkö... Maistetaan yksi kerran. Okei. Okay. Niin sit ne ei ehdi. Ensin tämä. Smokey. Anna mennä. Tuoksu on kyllä tosi vahva. Näyttää kuin tämmöstä Fallout potlekäpeltä. Joo. Mutta... Koska mä oon jenkissä tehty, niin ne on käyttänyt, kato, se on se maissipohja, mitä tekee sen koko. Niin, mutta toi on vähän vetinen. Tää tuoksuu paljon, ei... On vähän joo. Eikö se ei oikein hiilihappoa. Syöpäs pillit ja maistellaan. On vähän siis, joo. Vähän semmonen olisi halunnut ehkä enemmän semmoista. Joo, olisi pitänyt olla jotain. Tää vaikka mä otan noi mustat vaikka tosta ensinkin. Käydä. Sain satuttaa vaikka noin. Eli jos on bourbon, niin pinkit, niin covid ei leviä. Anna mennä. Siinä on bourbon. Meillä on tässä bourbon ja smokey. Cola. Hyvä miellyttävä jälkimaku tässä kyllä on. Ei siitä pääse mihinkään. Onko hyvä? Joo. Mä sanoisin, että tää on hyvä. Tää on hyvä. Mutta mä en tiedä sitten paljonko tää maksaisi ravintolassa. Tää olisi varmaan niin kallis. Et se on hyvä. Niin, mutta siis viskikolana toi olisi aivan jumalattoman kallis, että jos toi maksaa 2,5 euroa kuluttajalle kaupassa, niin se on se mikseri pelkästään on niinku... Se on aika paljon. Se on aika... Älä hei. Se on pelotella. Huomattava. No niin, no joo, ei. Mut siis tää on hyvä. Joo. Kyllä se jatkoon menee. Menee. Mitäs toi dark rum? Onko siitä mihinkään? Varmiin. Tämä tekillä juttu ehkä jännittää silleen, kun sitä koniakin, kuinka usein käytetään kolaa ja niin brändiä. Mä oon jo täällä näin. Joo. Se on ehkä toi... Ei ole huono. Ei oo kauhean. Mä oon ehkä vähän jäävi sanoa, mä niin vähän vedän tummaa rommia itse. Vaaleeromi on ehkä se mun juttu. Se romin, se kaakaomainen, se paksuus, joo, semmoinen kermaisuus tulee sieltä läpi. Ja tässä se kola ei oikein pääse mihinkään. Tässä varmaan se, että kun bourbon on melkein sama makuisia kaikki, vaikka se on eri pullottaja. Niin, joo, mutta sitten se tummissa on rommissa on hirveästi ero. Että tuossa pystyy rommilla kauheasti. Kyllä tää mulle uppoaa. Joo, mutta siinä ei niin kuin... Se rommi on niin vahva, että se peittää sen kolan. Mm. Mitäs kollas on tässä tota se vähän, tää niin paljon niinku maltaa miedompaa toi bourbonin kuitenkin, että se kola tuo vähän siihen jotain. Mä sanoisin, että tää smoky tän bourbonin kanssa on hyvä. Ja sä sanot, että toi on hyvä, koska sä juot rommia. Mä en juo niin, joo, hyvä. Ehkä eniten twistivaraa. Joo. Mutta tässä on tosi hyvä tuoksu. Mutta sellaisena on vähän. Onko se vähän root beer-mäinen tuoksu? Semmoinen vähän on mikä jenkkilimpparissa yleensäkin. Vähän ehkä semmoinen. Se on... Alkaen katsoa tällä tavalla. Tässä on joku... Semmoinen mitä jenkkiläistä tuotilimppareissa on semmoinen vakiomaku. Joo, ja sitten joku semmoinen... Vähän semmoinen keinotekoinen. Mulle tulee... Pitäisi sanoa, mulle tulee vähän mieleen se sellainen, ja mä oon joskus aikaisemminkin kuvailu, mikä se on tietynlainen maku. Se on niinku sellainen karkki, missä on vaaleanpunasta ja vaaleansinistä. Semmonen. Ja sitten esimerkiksi sai tuossa, mikä se oli se jäätelöketju, onkohan sitä vielä? Mikä oli niinku tuossa? Spice Ice. Ei, se oli Spice Ice, tuossa Lietsussa.
Mikä siinä on sieltä? Mikä? Minetti. Minetti. Se kai johonkin vero, eikö siinä ole jotain veroepäselvyyksiä? Jotain pikkujuttuja. Niin siellä oli sellainen samanlainen jäätelö, missä oli vaaleanpunasta ja vaaleansinistä. Se oli joku Superman tai joku. Se oli hyvä, mutta se oli niin sellainen keinotekoinen, niin kuin tekemällä tehty. Sitä ei löydy mistään niin luonnosta. Niin tässä on jotenkin mulle tulee mieleen se sama. Ei huono, vaan ihan ok. Mutta tämä antaa toivomisen varaa, toi tuoksu. Se tuoksu on tosi hyvä. Että tämä voisi olla hei kova, kun sä teet jotain marinaadia lihalla. Ja sitten. Totta. Niin. Siihen, tiedätkö joku kolamarinaadia ripseille tai johonkin tällaiseen, niin se voisi olla niin kuin... Mä tässä sori menen jo eteenpäin. Ei mitään, tässä on niin paljon työnsarkaa. Meillä sulla on jää. Pitäis tehdä jossain pakastehuoneessa, minkä niminen se on, missä liha säilyy. Semmoinen kylmiä. Pakastehuone, kylmiä. Tässä otetaan nyt kakkonen. Tää on tää spicy. Tuorella inkiväärillä maustellaan. Ja meillä on siis Scotch Blendi ja Golden Tequila. Oh, inkivääri, jätäkö sä paljon pilliä vielä sinne, niin joo. Maistellaan. Tuoksu onko, nyt on semmonen... Vessään olla... Oh. Vessään vielä pinkeä. Mä voin mennä pinkeä, tässä on hyvä tuoksu jo niin sellaisena. Mä katson sen. Se on se kola, se spicy. Ja tässä on nyt se jalopeen. Joo. Onks tää hyvä? On. Tän. Ja sitten onko se limekin? Joo. Ei chia ja pigai. Pigai, se on pippa. Kaksi naista. Mm-hmm. Tuo nyt on hyvä. Ihan olisiko se joo. Siis tää olisi ihan... Mä toisin tän pelkästään. Kyllä. Tässä on nyt tää Scotch-versio. Rikkinen pilli. Haluatko vaihtaa pillisi? Ei, kyllä mä pärjää. Tässä se kola tulee hyvin, siis se Scotch Blendi nyt maistuu lähestulkoon samalta. Joo. Ja Scotch Blendi tulee yllättävän kovaa läpi tästä. Se tulee aika paljon läpi. Mä suosittelisin melkein, jos meinaa käyttää tähän blendiä, niin käyttäkää jotain vähän parempaa blendiä. Tämä Claymore puskee täältä läpi siihen malliin, että mä ottaisin jonkun paljon pehmeämmän. Nää on ehkä vähän hienostuneempia. Ehkä siinä on se, missä sä oot joskus puhunut, että se drinkki on niin hyvä kuin se halvin raaka-aine, mitä sä käytät. Niin jos sä otat sen halvimman viskin, niin se maistuu halvimmalta viskiltä, mutta jos sinne käytettäisiin jotain... Parempaa blendiä. Niin, ota nyt joku vähän hintavamaa, joku monkey shoulderi sinne vaikka. Niin se voisi olla kova. Totta. Tää on kans yllättävän hyvä kombo, tää tequila-versio. No tässä päästään taas siihen, että tää on helvetin hyvää tequilaa. Siis niinku... Niin joo, siis se on... Mitäs kato, kun mä en tiedä tekiloista mitään muuta kuin nää, mitä joskus aikanaan... Nää Silver ja Goldi, ne missä ne sombreerot niissä pulloissa. Joo, mä veikkaan, että jos näin niihin tekis, niin sit menis niinku... Menis harakoille. Mut nyt kun maistat, niin... Ja meillä on täällä tää inkivää. No se inkivää, kun se vielä muhis, niin se antais olla... Tai jos sen paine, niin se varmaan olisi vielä enemmän. Se ei oo ollenkaan teekkä. Hei, tää on ihan hyvä. Jännän sellanen... Joku puu. Mulla tulee niinku joku puu mieleen. Sellainen puumaku. Mikähän se... Kautta siellä. Mä oon niin huono kuvailee mitään. Mulla tulee mieleen joku parketti. Siis että miltä parketti voisi maistua. Ja tässä on pieni potku. Siis semmonen niinku... Sellainen mausteisuus. Mä en tiedä, tulee mitä... Onko tässä se tequilan tietynlainen? Tequilassa kanssa, kyllä. Ja sitten tää... Spicy. Niin. Spicy kolme. Mutta... Se on kans ihan vetokelpoinen. Joo, tää on hyvä. Claymore ei jatkoa. Jos kokeilette, niin kokeilkaa johonkin muuhun kuin Claymore. Hetkinen, vedetäänkö toi kolmas nyt? Konjakki. Huopain haineen. Mä aina puhun videoilla, mä en pääse yli, kun tässä etuetiketti. Takaetiketti on silleen tolleen sivulla. Toi näyttää vaan nopeasti, kun katsoit, että siinä on hakaristi siinä pullossa. Minkä valtakunnan viski, tai konjakkia sä... Tää on just sitä Third Ray. Tuntuu kyllä hassulta laittaa niinku VSOP-konjakki kolaan. Et niinku brändiä, mutta no mikä siinä. Sitten
Herbaliin tuli taas yksi Scotch whisky. Tässäkin on ehkä silleen pelivaraa niin kuin, että mitä blendii. Niin kuin konjakeissa niin kuin, mä oon käyttänyt tota H.B. Heinia nyt sen takia, kun mä oon sen hyväksi todennut. Ja jos mulla on 5 erilaista VSOP:ta, niin mä en huomaa sitä eroa. Mä mieluummin pysyn yhdessä. Mä en tiedä kuinka. Eli ei toimittaja antaa mulle, mutta tota, mut tota, blendeissä on, niin jos mietit vaikka vatkuusysiä tai tämmösiä, niin se on joo, selkeitä niin, eroja. Joo, joo. Niin, tota. Se muuten on yksi niistä, sanotaan, että niistä halvoista Alkon viskeistä, mikä on ehkä se sellainen, mitä niinku pystyy jopa juomaan jollain tasolla. Joo. On se aika meemi sitä Band of Brothersista. Niin, mutta siis se on halpa ja se on ihan juotava. Tässä on nyt tämmönen herbal, tämmönen, tässä oli kaikkea just tätä tillin siemeniä, humalaa ja sitruunaruohoa. Ja tuoksu on myös vastaa aika hyvin sellaista, siis jolla tulee semmoinen teko, mulla tulee sellainen mieltä, että tähän ei pitäisi sotkea kyllä mitään muuta kuin jotain, joku gini tai joku. Gini, joo. Siis tuoksun puolesta, mieti tätä ja giniä. Tää on raikas, tosi kepeä, semmoinen keväinen. Ja nyt kun sä taputtelet siellä sitä basilikaa, niin se tuoksu kun tulee tähän, niin se niinku toi tuoksu ja tää sekasi. Tää on tosi hyvä. Maistapa, onko se niinku sellaisenaan? Onko vetokelpoista? Joo, tässä tulee tosi mukavasti tohon alkuun ne yritit. Loppumaku on tosi pliisu, mutta se alku on hyvä. Semmoinen vähän semmoinen. Tämä maistuu eri tavalla. Hammastahana. Semmoinen. Niin, se maistuu paljon kepeämmältä, toi tumma joo. Väri hämää. Se ei sovi tuohon. Jos tämä olisi jotenkin kirkkaamman väristä, niin se sopisi siihen ehkä paremmin. Tämä on aika jännä, mutta hyvä. Siis tämä on hyvä kanssa. Mä tykkäsin tästä. Heitäs vielä pillit, niin maistellaan sitten Antonio Naranoa. Siinä on sulle. Yes, onhan ne semmoisen rikkinen. Varmaan. Ne on jäänyt jollain meidän lastenkurssilla. Niitä on varmaan katsoin joku taivutellut. Tässä on nyt se konjakkimalli. Konjakki, VSOP:tä. Varmaan joku VS:kin olisi riittää. Voisi olla. Tässä tos konjakki tulee tosi vahvasti. Tulee. Tosi vahvasti. Et jos käyttäis brändiä tai VS:ää tai jotain. Mutta siihen väliin tarvii sanoa, että tää on parhaamman näköinen paukku näistä. Se basilika ehkä tekee sen. Ja yllättävää, että sä käyttäis viskikolla, niin basilika tai... Joo, mutta siis ei ole huono, mutta ei mikään semmonen kauhean... Tässä on hyvä jälkimaku. Mutta ei välttämättä semmoinen, että mä nyt niinku, että tekis mieli, että juonpa tästä tän ja otapa toisen. Tää on niin jotenkin raikas ja kepeä ja sitten se konjakki sinne joukkoon, se tekee siitä vähän... Konjakki tekee siis... Niin oli siis sanomassa. Niin, se tekee sitä niinku raskaan. Mun mielestä se yhdistelmä ei ole niin hyvä. Tää tarvis jonkun kirkkaan, jonkun votkaan, kinin. Joku semmonen. Ja anteeksi nyt vaan, mutta vitun Claymore. Ei. Joo, mä ei. Olin tulossa sanomassa. Sä ostat 20€, reilun 20€ viskipullon ja ostat litrahinnaltaan melkein sama hinnasta mikseriä, niin se ei ole hyvä. Eli tästä päästään, tämä taas todistaa sen. Joo, ei toimi, niin kuin, ei yhtään samalla. Ei. Mä veikkaan tässä vaan, olisiko haettu joku, mä veikkaan tämän Monkey Shoulder, se kuitenkin on blenderiä. Joo. Vaikka se onkin niin kuin, se on hemmetisti parempaa. On. Mä en ole vielä tosiaan ne... Tuo on niitä sellaisia harvoja blendejä, mitä mä en ole vielä läpikäynyt, mutta mä sanoisin, että tähän... Vierasvara. Askon kalapu, tää on vierasvara blendi nyt. Vierasvara blendi. No nää niinku tätä pullotetta, tai mitä mä sitten rahtaan yleensä mökille. Että kun mä ostan uuden, niin jos siis oli hyvä, mä vien sen sinne. Koska jossain vaiheessa iltaa, kun se lyö pöytään, niin se on ihan sama, mitä siinä on. Kyllä. Ei kukaan ikinä kieltänyt. Mutta joo. Tässä... Mä en oikeastaan... Siinä olisi voinut olla jotain vähän parempaa. Tää ei mun mielestä päässyt nyt oikeuksiinsa. Se Scottin maku tuli vähän liikaa läpi. Ja sitten taas se konjakki, sellainen paksu tai semmoinen, se niinku semmoinen tietynlainen maku, se ei mun mielestä mennyt. Se oli voimakas, se oli tosi voimakkaan makuinen tässä niinku tuli kyllä.
mä olisin niin kuin ehkä vähän jotain. Se olisi ehkä kaivannut semmoisen kepeämmän makuisen. Ehkä sitä antaa viinaksen sinne. Niin. Tai ehkä kun se laimenee, kun ne jäät vähän sulaa sinne, niin se voi olla sitten. Josta päästäänkin sitten niin kuin tähän meidän woody-osastolle. Spiced rum ja bourbon. Tämä on varmaan ihan mielenkiintoinen. Sulla on nyt siellä totta se bio sieltä. Ja... täältä bio. Mä veikkaan, tästä mä odotan aika paljon itse asiassa. Ja aika mielenkiintoinen karni, siis tähän omena tulee tähän siis. Mutta siis joo, siis se on ehkä vaan niinku korissa, se tuskin antaa niin, oikein mitään makua. No joo. Mun on hankala kuvitella, että se omena antaisi siihen oikein. Se on niin tiivis, siis semmonen, tiedätkö? Hyvin mahdollista. Tässäkin omena lajikkeella varmaan. Pink Lady on hyvä lajike. Tai ihan suomalainen kaneliomena. Mm-hmm. Se on tosi, antaa varmaan aika hyvin kanssa makua. Sinne meni maustettu rommi. Ja sitten toi Old Virginia. West Virginia. Take me home to the place. Virginia. Come to mama. Oi vitsi. Kyllä käy 5 vuotta kovemmin, mitä voidaan tässä vaiheessa. Tässäkin on semmoinen hyvät woody tuoksut. Woody Woodpecker. Kyllä. Muistetaan tästä hetken, sitä smokea. Onko meillä se smokeina? Piti tehdä sen laga-juttu. Säästetään. Onko sä vielä? Joo, on. Tässä. Ja. No! On siinä. Tehdäänkö sellainen lyhyt laga? Me tehdään sitä lyhyt. Tehdään sitä lyhyt. Otetaan sitä 2 sentin versio. Tässä on nyt sitten siis Alex Lawrence. Mestari. Mikä tässä tämä? Me heitän vielä sellaiset omenaslaisit tuohon. Näkin kieltämättä hyvän näköinen niin kuin tämmönen. Mä en olisi osannut kuvitella, että sä leikkaat sen noin. Mä oon absoluuttinen hullu mies. Ei vaan siis... niin, että siis, että kun ainahan, jos sulla on joku siivu, niin sehän aina tiiäksä leikataan ja sitten se laitetaan sillä lailla. Mut se on wedge, se ei ole slice. Wedge. Niin, slice of... Plus, nyt se on kosketuspinta-alaa. Niin, joo. Physics. Eikö senkin takia ne kurkut leikata, toiset leikkaa ne sellainen vino on kauhean pitkäksi. Joo, ja pinta, se on, joo. Että se antaa sinne jotain. Mutta se, että antaako se kurkku nyt sitten kauheasti sinne? Itse asiassa antaa. Onko laittu yhden kurkun gallonaan vettä, se maistuu kurkkuvedeltä? Tämä on fakta. Ei mitään maistu. Mulla on vaaleerommi, sulla on Virginia. Mulla on Virginia. Hei, mä en maistan tän ensin. Mä en maistanut tätä kolaa ollenkaan. Woody notes. Mä en tiedä mitä on patchouli. joo, vetiver tai yuzu. Tää yuzu on semmoinen japani. 3/5 menee ohi. Täällä on balsamikko, paiba. Se on varmaan jotain balsamikko. Yeah. Ei, vaan balsami on puuta. Balsamipuu, eikö se ole? Se on varmaan puulaji. Basilika. Niin. Patchouli on joku italialainen ruoka. joo. No siis. Woody notes. Tää on eniten niinku peruskalan makun. Kuivan koki. Tää on ehkä vähiten makea näistä. Koska kun sä maistat bourbonissa, sä huomaat eron. Tai siis et se ero huomaa, mutta sä huomaat sen. Oh. Nyt on niinku... Mä en mitään omenaa maista. Jouks sä tosta pinkistä vai? Mä join sen muuten pinkistä. No mä join tosta vihreästä. Joo. Se on hyvä. Mä tykkään siitä. Tää on onnistunut. Mm-hmm. Tää on tosi. Täältä. Tässäkin varmaan mitä spicedia käyttää. Eniten pelivahaa. Joo. Mä nostan mikseriästä sen verran, että mä olisin olettanut, että ne on, koska ne on niinku mikseri, niin ne olis vahvemman makuisia. Mut siinä varmaan sitä halutaan myös sitten komplementoida sen ruskean viinan aromaattisia vivahteita. Koska toi maistuu ehkä nyt eniten basic. Tää maistuu ihan tavalliselta
viskikola. Siinä on semmoinen pieni semmoinen niin kuin... Bourbon kolata. Kaikki eivät pidä bourbon viskikola. Mutta siis joo, viskikola. Mä sanon, että Jack Daniels on hyvä bourbon. Mitä? Ulos! Ei rillata, ei bileet pilattu. Ainoa hyvä siinä pullossa on, että se on neliskanttinen, niin se ei kaadu pöydältä kauhean pitkään. Se on ihan pieni. Mut hei, joo. Mistä en tiedä tästä mainita? Ehkä tässä on se tietysti kanssa, että itse olen bourbon miehiä. Niin ihan sama, mitä laittaa bourbonin kanssa. Niin mutta sä huomaat eroon. Joo, tässä on aikamoinen ero. Eikös tähän on ensimmäinen, joo. Meillä on nyt, tässä on Old Virginia ja sitten meillä oli se... Mikä? Siinä ekassa meillä, missä on appelsiini. Ykkönen. Eli jossa mikä? Missä on appelsiini. Tää niin on. Siis joo, toi smoke. Tää on tää smoke. Joo. Täälläkin on, joo en tiedä. Näihin on oikeesti oak extract. Niin. Et nää on vähän tämmösiä. Mutta siis, jos vertaa, että onko se mikseri ero. Woody, joo. Niin sulla on nyt siinä oranssiin appelsiini. Toisessa oli siis Dark Rum. Tää on hyvä. Tää on ihan sairaan. Mä tykkään tästä. Tää on se mun juttu näistä ylivoimaisesti. No pakko kyllä sanoa, kehasta tätä Dark Rumia. Tää kolahtaa mulla kyllä. Joo, se tulee mulla. Se on vaan se... Mä sanon, että tässä mä ehkä voisin pääsen ehkä, koska mä tykkään tästä. Mutta nyt mun täytyy sanoa, että toi mikseri menee tämän kanssa smoky tosi hyvin. Ja sitten taas täällä myöskin se mikseri sopii tosi hyvin. Mutta tämä vihreä, missä on noi meidän basilikat, konjakit ja halpa skotti, niin tää on niin hienovarainen, noi peittää tän ihan täysin. Pitäisi olla joku semmonen ehkä maustamaton viina mun mielestä. No, niin, joku semmonen kepoisampi. Niin. No, voisi olla. Tai sitten pitäisi olla huomattavasti hienostuneempi viski, mitä käyttää, missä olisi jotain vähän omaa ja vähän vähemmän onko se nyt sitten etanolin makua vai mikä se, onko se kumpi se on etanoli vai metanoli, mikä tekee sokeeksi? Metanoli tekee sokeeksi. Niin vähemmän sitä niin kuin viinamaisuutta tai sellaista tietynlaista pistävyyttä, mikä on niissä halvoissa viskeissä, koska toi ei... Nämä mikserit ei peitä mitään. Sinä et tee niin kuin teininä, että sä ostat sen pullon viinaa kavereiden kanssa ja sitten että sotkette sinne jotain niin paljon, että sä et maisa sitä viinaa. Tässä vaan se idea on, että halutaan kolostaa vaan niin kuin hienovaraisesti. Niin. Siinä on aika paljon, kun lukee, jos lukee, käy netistä katsomassa, se on oikeasti se. Joo, niin näitä, niin mä ehkä sanoisin ennemmin, että esimerkiksi mun ei kannata ostaa näitä kotia. Mä en osaa tehdä sillä lailla drinkkejä, että mä osaisin tehdä niissä sillä lailla niin hienostuneita ja hyviä, että eikä mä jaksa nähdä sitä vaivaa. Niin pelkkään viskikolaan, no en tiedä itse asiassa, mä voisin melkein tehdä tätä Virginian kanssa, tätä ostaa tuota kolaa. Koska se ei tarvitse muuta kuin jäitä. Mutta se tulee tosi kalliiksi. Se tulee ihan sairaan. Sä saat 1,5 litraa. Sä oot two-packi. Sä saat melkein 3 litraa. Jos sä saat 3 litraa kokista, jos sä otat lasket ne panttien hinnat pois, niin 3 litraa vai 2 desiä. niin, se et on. Siinä lähtee miettimään, että minkä hintainen toi on. Et jos sä mietit, että se, mitä jos siinä on niinku 0,2 ja 3. Mikä se on se suhde? Laske. Onko se 15 kertaa kalliimpaa? Niin, että jos sun raaka-aine on 15 kertaa kalliimpaa kuin normaalisti, mitä sä käytät, niin pitäisikö sun, mihin sä sekoitat senkin, olla niin kuin, että jos toi Claymore oiskin ollut oikeesti... Money shoulder, niin, sulla on varmaan vähemmän tulos. Mä leikkaan niin. Jossain vaiheessa tulee se lakipiste ilmaiselle hinnalla enää. Just konjakissa meillä on... Se, mikä se on se, joo, et Louis 14. Joo, ei tarkoita, että sä saat mitään 14 000 euron pulloa. Vaan pidetään se noustaan niin kuin, tiedätkö, silloin, kun ei ole enää Ikeaa, vaan sä ostat kunnon kalusteita. Tiedätkö, sit, se on se, tiedätkö. Sit ollaan tyytyväisiä, ne kestää kauan niin kuin sen puoli vuotta. Niiden kanssa voi muuttaa. Kyllä. Sun ei tarvii puhua. Josta päästäänkin sit 15 kertaa sen jälkeen lagavulin, niin tehdäänkö nyt yksi? Mä nyt sanoisin, että olisi kyllä woodiakin sen verran. Mä ottaisin, pitäisikö meidän tehdä joko tehdä niin, siihen woodiin vai tehdä kaksi? 2 2 sentin, no mutta niin. Onko meillä lasia tossa? Niin on, meillä tuhoa yksi lasi, jos mä haen.
Haluatko sä tehdä ne? Vai tehdäänkö me ihan kylmästi pannaan? Tehdään. Nyt on 5-vuotisjakso, tehdään 2. Tehdään 2. Woody tehdään ja 2. Sitten tälle smokeja pikkuisen. Mä käyn hakemaan lasi. Joo, ja hai. Jäi, me tarvitaan jäitäkin. Mä hoidan. Mä leikkaan sen, mä saan tehdä sen jo. Mä voin tehdä sen jo, eli siis täällä. Joo. Off the record, en osta ikinä Claymorea. Vittu mitä paskaa. Tai en mä, ei se. Tää on taas tässä näin, että se on makuasioita. Joku voi oikeesti pitää sitä hyvänä. Ja hintalaatusuhteeltaan hyvänä. Mä oon juonut niin halpoja blendejä ja mä oon niistäkin löytänyt sellaisia, mikä niinku maistuu itselle. Mä en ehkä lähtis itse ostamaan tollasta. Tehdäänkö me ne 2-4 sentin ihan kylmästi? Ihan sinun viskisi, sinä saat päättää. Noniin. It's blasphemy. Blasphemy. Et nyt pitäis niinku... Et jos nyt... ei löydetä eroa tohon Claymoreen ja tän välillä... Niin sitten mä sanoisin sen, että ehkä se on siinä mikserissä vielä. Ehkä se on siinä. Sitten, pystyykö se? Mitä meillä tossa, on vaihtoehto laittaa? Tässä on woodia. Woodia. Täällä on spicy. Woodi oli hyvä. Ja herbal. Herbalia mä en ehkä laittaisi. Smokia on aika vähän. Se on aika tuju. Mä lähtisin. Ei, itse asiassa otetaan se spicy. No niin. Saadaan jotain eroa. Yksi suuren yhteen tehtyä. Ei vaan spicy. Spicy. Siinä on enemmän. Ja siinä tulisi vähän se potku, me saadaan kunnon ero. Joo. Meillä on puumainen, sitten meillä on tosi hyvä savunen viski, sitten me heitetään vähän sinne, tiedätkö, jotain twistiä. Heitetäänkö me jotain garnishia sinne joukkoon vai annetaanko me niitten olla? Annetaan niitten olla. Otin hyvän kokoiset vielä. Sitten pillit vaan joukkoon ja maistellaan siitä. 5-vuotis kunniaksi. Tässä joutuu ehkä menemään äärirajoille, koska kyllä. Meillä on 2 samanvälistä pilliä, mutta... Ei se mitään. Eli siis tämä on nyt se woodi. Tässä on tuo, haistapa. Tämä on hyvä tuoksu. Oho. Mm-hmm. Hyvä. Tässä niin se limen ja jalapenon yhdistelmä on oikeasti aika mielenkiintoinen. Tämä on voimakkaan lakavullinen. Mä sanoisin, että tämä on oikeasti ihan hyvä. Se on se woody. Se on se woody. Eikö se oo? Kuka olisi voinut uskoa, että lakakola on joo. Hyvä? Se on hyvä. Tää on se hyvä. Antaa se puu, se puunmakunen, tosi hento kola. Puu. Se ei ole liian makea se mikseri, niin se tekee sitä hyvän. Tää on hyvä. Toi on mun mielestä paras tähän mennessä, mitä ollaan nyt maistettu. Pidäksä ainakin ton vitun Claymore. Tää on kyllä todella huikea kombo. Ja tosi miellyttävä jälkimaku. Tossa tulee semmonen, ja tossa tulee lime semmonen niinku... Toivottavasti ei loppunut naulaa. Mutta niin kuin loppukaneetit. Olin juuri sanomassa, että me ollaan 20 euroa pistetty miksereihin. Sitten meillä on muutama euro pistetty kiinni näihin koristeisiin. Niin, hyvä setti, kiva kokeilla. Sä ymmärrät enemmän näiden päälle. Mä ymmärrän enemmän näiden valmiitten tuotteiden päälle. Mä en osaisi näitä käyttää niin hyvin kuin niitä kuuluu. Mutta mun mielestä noissa ohjeissa, että kun on tehnyt sen ehdotuksen, että minkä kanssa laittaa, niin siinä kannattaisi olla joku tietynlainen maininta, että vielä minkälaista rommia, minkälaista viskiä. No. Älä kirjoita sinne, että Scotti Blendiä tämän kanssa, koska Scotti Blendejä on vaikka kuinka paljon erilaisia. Niin. Niitä on hyviä ja niitä on huonoja. Niin joku, heitä joku esimerkki, minkä tyyppi. Tässä varmaan esimerkiksi sekin, mitä mä luin, oli konjakki, niin olisiko ollut jossain, olisiko Default Skylaisi puhuttu, niin mainit kirjoittaa sitten brändiä. Tietenkin eivät ole ihan yksi yhteen, mutta
se, että suurin erohan nyt tulee niin kuin noissa rommeissa. Rommeissa on varmasti suurin yksittäinen ero, koska joku... Näissä on, niin kuin mä juon rommia niin vähän, mutta mä yllätyin sitä erosta, mikä näiden kahden välillä oli. Joo. Tää oli tosi makea, miellyttävä itselle, ja tää on niin jotenkin paksu, kahvimainen, kaakaomainen. Tää meni niin kuin mun sen sulle mukavuusalueen sulle yli. Se, mulle tuli mieleen kahviliköööri kauheasti. Niin se peitti niin paljon sen mikseri, se oli ehkä liian vahva tälle. Se voi olla. Ja just tää, että sit tekilossa, niin mä en ole tekila-ekspertti, mutta pysyn yhdessä hyvässä konjakeissa sama. Ja mun mielestä ne erot ei ole niin valtavia, ellei sä oikeesti harrasta ja tiedä eroja. Ja bourbonissa melkein sama. Joo, niissä niin. Et sitten skottiblendi ja tummissa romissa saa eniten eroa, jos haluatte lähteä kokeilemaan. Mä ainakin sanoisin, että jos niin kun on sillä tuulella, niin vetää kympin noihin miksereihin. Tekee yhdet ja huomaa sen eron ja sitten palaa romikokiksi. Ei tässä nyt niinku... En mä rupea noita kaappia nostaa niitä, mutta siis että joo, mukava. Ehkä sillä lailla just, että jos... Se olisi tavallaan se niin kuin ensimmäinen niin kuin hieno. Yleensä jos mä teen, niin kuin, vaikka jos mä lähden rillaan, mä saatan tehdä jonkun pallon. Tai sitten mä otan vaan, ehkä mä otan nykyään, yleensä mulla on jo vähän erilaisempi olut tai sitten mulla on joku viski mukana. Mutta nyt mä voisin melkein lähteä tekemään tällaista. Meillä oli ykkösenä, oliko meillä se Smoky. Niin, tää Smoky ja Bourboni. Tosi hyvä. Mä tykkäsin. Se oli hyvä. Kuin myös sitten toi Wood Notes. Woody. Tää Woody, tää nelonen. Tämä oli myöskin hyvä. Varsinkin vähän paremman biskin kanssa. Että tota voisi lähteä, mä voisin lähteä kokeilemaan, riippuen että kuinka vahvaa ton kanssa lähtee kokeilemaan, ennen kuin se peittyy, se kokis sieltä. Koska mä en, lagavulini ja tavallinen kola ei ole kauhean hyvä. Se ei oikeesti ole hyvä. Sitä ei kannata sotkea siihen. Mutta tää on hyvä. Tämä toimii. Se ero on kuitenkin niin paljon. Toi ei ole makea, vaikka se on kola. Näissä olisi varmaan jotain eroa jos sokeripitoisuuden kanssa, mutta niitä ei paljon täällä lue. Ei vaan mulla. Ne on peitetty aika hyvin. On niissä aika paljon sokeria vaan. Niin, varmasti. Mutta ne on peitetty aika hyvin noilla toi etiketti. No tossa itse asiassa hiilijoita, no siis 10, siis hetkinen, litrassa on 100. Niin kuin 10, desissä on 10 grammaa. Joo. Eli aika semmoinen perus. Mutta kai se on vaan sitten ne, mitä ne on sinne heittänyt joukkoon, niin se tasoittaa sen. Että jos siellä olisi vähemmän sokeria, niin se olisi semmoinen niin muitekseen vielä. Joo. Niin. Joo. Hei, tämmöinen kokeilu. 5 vuotta, jatketaan sitten taas. Mitä keksitään tässä tälle? Vuoden päästä taas jonkun luon. Ehkä aikaisemmin, mulla on muutama idea. Niin on mullakin. Kiitoksia sinulle. Kiitoksia. Jos se hilli kuumaksi, niin juodaan nämä loppuun. Joo. Kiitoksia, kun jaksoitte seurata. Testatkaa. Ottakaa vaikka yksi ja testatkaa. Nämä ihan... Vetäkää kymppiä, testatkaa. Kymppimikseri. Joo. Ja tilatkaa. Ja jos ei löydy lähisittarista, niin pyytäkää kauppista tilaamaan. Joo, ne K-kaupassa yleensä onnistuu. Se on nopeasti. Hei, kiitoksia teille kaikille kuluneesta vuodesta. Thank you. Ja sitten vaan... Happy. Happy, joy. Siihen ne... Muuten, mikä se oli se... Mikä on ne piirsaamus? Happy, joy. Ne oli se vitsi hiiri ja sitten se iso. Mene ihan noin! Ren and Stimpy, se oli se.